Lovos! Olet veri Tuomas, näette heti. Sä luo alas veri Tuomas. Ota sitä se alas vieti, ota sitä se. Haista se. Tee sitä alas vieti, tee sitä Tuomas, tuota vaan. Mennyt Tuomas. Oot kolme takana. Jäädänä Tuomas. Perttu 7 jäljellä. 0-0. Tulee. Kaiva vaan. Seitte meillä Tuomas. Sama ne kaulusotteet. Viisi jäljellä, hyvä. Next fight on Matamu 2.
käy. Perttu kolme jäljellä, Johat 2-0. Aleksi. All the men. We have semi-final match in Pebbelt Division. Alexander Pafon, our pro. Aleksi Ruusman. Perttu, kaveri sai pisteet. Tilanne tasan 2. Mene vaan! Käänne vaan päälle päälle! Hyvää! Hienoo! Sait pisteet!
5 sekuntia! Perttu! Perttu! Perttu!